mappi. Täällä on ihan sikana näitä. Eli tässä tulee kestä. Ja purple. Mä oon pelannut voittoon, voittoon ja voittoon. Eli mä en muu väri halua olla. Ja siis tämähän on osa 2, eli tervetuloa vaan osa 2. Mä en saa oikein aloittaa näitä muuta kuin selittämällä pelistä. Opetas vaikka tästä veden perässä. Ei se ollutkaan. Ehkä ihan kuitenkaan hypätä alas. No, nähdään matsin parissa. Moikka. Joo, siis tää on tällainen mappi, kattokaa. 2/2/2/2/2/2/2/2/2/2. Ja mä oon siis tässä. Eli mä oon T-Jontuts. Jos te näette mut jossain, niin morjistakaa ihmeessä. Ei mua haittaa. Ja siis mä yritän vastata kommentteihin, kunhan niitä tulee. Vielä tarvittaisiin 4 pelaajaa, että tätä voisi alkaa. No niin, alkaa. No, nähdään pelin alussa. Joo, siis mulla on tällainen Stevie kaverina sitten täällä. Hyvä, täällä on arkkone, jonka voin laittaa päälle. Onko täällä lisää goldikoneita? Otta, no nähdään myöhemmin. Joo, mulla on jonkinlaiset kamat, koska toi pölli kaikki ironit, tai siis kullat, ja meillä on 2 iron konetta. Eli se on tässä ja täällä. Mä päivitin tän siinä yhdessä kohtaa. Mä en kestä tätä kerätä näitä materiaaleja. Mä en edes tiedä missä Timuntikone on. Se on varmaan tuolla helikopterissa. Jatkallaan. No ihan sama. Mulla on vähän paremmat kammat. Lol. Jos me mentäis tuohon viereiselle saarelle käymään kylässä. Mitä sä Saakeli mulkku. Se vaan silleen, joo, mä rupean tässä rakentamaan jotain kakatelekua ja täällä on jotain muutakin vähän niinku rakennettavaa. Mä kyllä mieluummin suojaisin tän. Juu, tää on meidän tiimiäkin, kyllä mä sen tiedän. Mutta kun me ei saada mistään diamondia. Älä säikäytä! Juuri tämän... Näittekö te? Se vaan hyppää alas sille jolo! Plats. Meillä on hyvin suojattu muna. Muna. Mua jännittää, että kun noi tulee. Onneksi mä voin ostaa Iron Miekan. Kattokaa, mä saan ostettua Iron Miekkoja. Kun ei ole diamondia. Tippuuks ne oikeesti? Molemmat. Minne tää meidän yksi munapää lähti? Meidän munapää jätti. Se ei halua olla mun tiimiläinen enää koskaan. Tästä tulee varmaan pitempi jakso kuin viime osasta. 4 minuuttia kesti se matsi. Sitten mä pidän sitten vähän se hacks. Ei kun se olikin lagi. Sen kun tuut tänne. Okei. Se oli sitten siinä. I'm die. I am die. I am die.
Oi, mun on niin moristavaa tässä. Mä en oikein osaa pelata tänään tätä peliä. Tästä mapista mä en ollut tiennyt. Mä en edes tiennyt, että oli kaksi tyyppiä vaan oli mun mukana oli vain yksi tyyppi. Ja täällä on siis Timukone, okei. Mitä näissä puissa oikeesti on?